Influenssa. Me tarvitsisimme niitä allergiapölypusseja, kun vaimoni Tuula on allerginen ja todennäköisesti astmainen. Jaksatko vielä? Tervetuloa nimikirjoitusanalyysiin, arvoisa pariskunta. Jaha. Mikäs tämä on? Nimikirjoitusanalyysikone. Tämän jälkeen ei mikään, ei missään ole ennallaan. No, laitetaan analyysit molemmille. Tähän kirjoitat nimikirjoituksen. Joo, ihan kivat messut teillä. Ja kone on valmis. Nyt. Ei tämä kyllä nyt pidä paikkaansa. Näytäs Tuula omaasi. Erottinen seikkailijatar, älykäs riskinottaja, urheilullinen. Kyllä meidän Tuula tällainen ole. Kyllä tässä nyt täytyy olla joku virhe. Tämä kone ei erehdy. Mitä sulla lukisimme sitten? Estynyt tosikko. Tämä nyt ei pidä paikkaansa. Lähdetään. Ei, älä lue sitä. Mennään lääkäriin. Kiinnostaisiko seikkailumatka Mount Everestille? Ahaa. Ei meidän Tuula mitään vuoria jaksa valloittaa. Tässä riittää aivan hyvin, että jaksaa kävellä 100 metriä. Selvä. Osallistujien tulee olla terveitä. Minähän olen terve. Te onnutte oikeaa jalkaanne. En onnu. Ei tämä ole normaalia. Tuula on flunssassa. Minusta Rauha näyttää oikein hyvinvoivalta. Minä olen terve. Kiitos. Ja jokaiselle ennakkoilmoittautuneen annetaan Mount Everest sankarikoru. Noin. Näin se niin asettuu paremmin. Joo. Ja, täällä on kuumakin. Musta makkara. 20 kiloa makkaraa halvalla. Eikä nyt kukaan 20 kiloa osta. Me otamme 20 kiloa, kiitos. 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 Oi kauheeta. 2. Tänne kuolee. 8. Hei, älkääs noin painako. Älkääs painako. Mä olen lääkäri. Tämä on niin kauheeta. Kuuletteko meitä? Tunnetteko miehenne? Totta kai Tuula minut tuntee. Ottakaas ihan rauhallisesti. Kaaduitte tai sitten lyödä päänne. Mikä on vointi? Voi kauheeta. Mikä tämä? Voi kauheeta. Täällä ihmisten ilmoilla ihan niin kuin joku mikä ihmeellinen. Kauheeta. Niinpä. Tuulalla on influenssa, joka on astma. Ja sitten hänellä on vakava silmätulehdus. Ja nyt sitten vielä tämä, niin kiitokseksi, että pelastitte Tuulan. Lähdetään.
Me haemme Tuulalle antibioottikuuria ja sitten me menemme kotiin. Niin, se ilmiselvästi sitä. Influenssa.